Nyt se on vihdoin täällä, nimittäin siis joululoma. Joo, anyway, vitsi mä oon odottanut tätä niin paljon. Huomasin jotenkin tuossa ihan viimeisimpänä niin kuin koulupäivinä, että siis moti vaan katoaa johonkin. Vaikka siis itse koulussa ei tietenkään ole mitään vikaa eikä luokkakavereissa päinvastoin. Mutta aina jotenkin silloin, kun sä tiedät, että loma on niin kuin tulossa, niin sit sä alat vähän olla silleen, niin kuin, että voisiko se jo tulla, joko se tulisi. Ja tuli semmoinen pikkuhiljaa väsyneempi ja väsyneempi. Ja aina aamut oli vaikeampia, mutta no nyt se on sitten takanapäin. Syyslukukausi oli mun mielestä tosi mahtava. Siis mä oon niin onnellinen, että mä pääsin tonne kouluun. Ja mä oon niin iloinen, että just mun luokalla on noi tyypit, mitkä siellä tällä hetkellä on. Meillä on ollut ihan sairaan hauskaa, että kaikki tunnit on ollut tosi kivoi. Ja tehtävät, ollaan saatu erilaisia tehtäviä kuvaukseen tai valokuvaukseen liittyen. Ja nyt tässä just saatiin tehtyä kuvaesseetkin lopputyönä. Ja siis kaikki on mennyt jotenkin tosi hyvin. On ollut tosi kivaa tuolla. Mä oon jotenkin tosi kiitollinen, että mä oon saanut tutustua noihin ihmisiin. Koska siis jotenkin tosi hassua, että meidät niinku laitetaan täysin tuntemattomat toistensa kanssa samaan luokkaan ja sit meillä synkkaakin niinku niin hyvin. Musta on tosi outoa. Me ollaan jotenkin tosi samanhenkisiä ja meillä on samanlainen huumorintaju ja me tullaan tosi hyvin toimeen. Jes, kiitos teille luokkakaverit, jos satutte katsoa tätä videoa. Mutta tänään tosiaan olisi tarkoituksena tehdä piparkakkutalo. Nimittäin me saatiin vihdoin joulu tännekin päin Suomea, tänne Raision perukoille. Tuolla sataa ulkona lunta tälläkin hetkellä. Sitä on nyt, siis tuo lumi on pysynyt yllättävän kauan maassa. Ja se tuo mulle ainakin semmoista joulufiilistä, että me ollaan tänne jo yritetty laittaa kaiken näköisiä niin kuin valoja. Mun puoliso tykkää etenkin kaiken näköisistä valoista. Mutta meillä ei ole mitään ihmeempiä niin sanottu joulukoristeita, että ne löytyy sitten kaikki tuosta yläkerrasta. Enkä puhu tuntemattomasta ihmisestä, vaan mun äitini, jos muistatte, niin asuu tuossa yläkerrassa. Niin hän on koristellut aika paljonkin ja me vietetään kuitenkin jouluaatto siellä, niin se on jotenkin kivempi sitten vaan. Tai siis en mä näe tarpeelliseksi koristella mun kotia sitten. Me ollaan kuitenkin myös sitten joulupäivänä pois kotoa ja sitten mä tiedän, joulu on vähän semmos, kun tulee käyty joka paikassa, niin mulle ei ehkä ole niin väliä, onko sitä koti sitten kauhean joulunen. Mut etenkin tuo lumi tekee sen fiiliksen, että nyt niinku on talvi ja joulu. Ja joulun on enää 2 päivää, se on yli huomenna. Niin sen kunniaksi tänään sitä vähän fiilistellään ja tehdään piparkakkutaloa. Tuossa just lähetin puolison kauppaan ostamaan tarvikkeita. Mulla ei ole siis hajuakaan, että minkälaisen mä teen. Ja mulla ei ole todellakaan kauheasti kokemusta siitä piparkakkutalosta. Me tehtiin joskus silloin, kun me muutettiin ihan meidän ekaan asuntoon. Me tehtiin puolison kanssa silloin yksi joulu piparkkutalo. Se oli muistaakseni tosi pieni. Se oli siis tosi pieni. Ja mä muistan sen, kun mun isä tuli käymään, niin se vaan nauroi sille meidän luomukselle. Siis se oli jotenkin vähän vinksahtanut ja siinä oli varmaan jotain muutakin, en muista. Ja sit varmaan joskus pienenä mä oon tehnyt. Voi olla, että äitipuolen kanssa ollaan tehty piparkkutalo. Mutta tänään me koitetaan tehdä sitä myös itse. Saa nähdä, millainen räpelys saadaan aikaiseksi. Mutta, siis, vitsi, mä oon jotenkin niin fiiliksissä nyt tästä joululomasta ja tosta, kun sataa lunta ja on semmonen ihana fiilis. Mutta tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Siis kattokaa tonne ulos. Meillä on lunta! Jee! Ja mä pääsin vihdoin ottamaan ne talviset kuvat, ensimmäiset talviset kuvat meidän koirastakin. Mä voin pistää ne tähän näin, niin näette. Mä en muistaakseni ole julkaissut niitä vielä Instagramissa ehkä. Anyway, mut käykää katsoa myös mun Instagramia, sinne mä julkaisen tosi paljon kaikkea silleen. En nyt pihan päivittää, mutta kuitenkin. Tuliko kauppakassit kotiin? Tuli. Päästään tekemään piparkakkutaloa. Nyt kun noi piparkakkutaikinat hetken sulaa, tai hetken, en tiedä kuinka kauan, niin mä ajattelin suunnitella sen talon. Tai siis en mä kovin paljon käytä mitään ihmeellisyyksiä siihen, kunhan kattelen tässä vähän netistä siihen jotain ideoita. Ja sit varmaan vähän muokkaata niitä oman näköiseksi.
Let's see how it goes. No niin, tässä olisi nyt nämä, mitä olisi tarkoitus käyttää siihen taloon. Tässä on vihreätä kuorutetta ja valkoista ja vaaleanpunaista tietenkin. Sitten näitä käytetään vissiin aika yleisesti, mutta mäkin haluan käyttää. Sitten mä näin netissä silleen hienosti, että ne oli leikattu jotenkin puoliksi tai jotain siivuja. Niistä tuli semmoisia tiilin näköisiä juttuja, se näyttää aika hienolta, haluan koittaa. Ja koska mä ei keksitty näille mitään erityistä tarkoitusta tai mä en tiedä, haluanko mä edes syödä näitä, niin käytetään näitäkin siinä koristelussa. Ja tuolla hän odottaa kaulintaa. Mä näin netissä vinkin, kun laittaa nallekarkkeja piparkakkutalon ikkunaan, niin sit tulee sellainen niin kuin lasipinta, niin mä aion nyt koittaa, että toimiiko se. Kyllä, näyttäisi sinne sulava. Aika jännän näköinen tolleen. A few moments later. Anteeksi, mitä teet? No niin, tässä olisi kaikki nyt piparkakkutalon osat, jos olisi tarkoitus yrittää lähteä kasaamaan taloa. Siellä on hienot seinät ikkunoineen ja tuossa on ovi. Noi on kattopaloja. Savupiippu. Tässä on savupiippu ja tohon sitten me kasataan se. Tässä on jii niin kuin joulu. Ja täällä on vaan joku random jii. Eikö se hieno? Sitten me vaan aletaan sulattaa sitä sokeria ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Itse asiassa pieni suunnitelman muutos, koska nämä seinäpalat on helpompi koristella tälleen, kun ne ei ole vielä liimattuna mihinkään, niin me tehdään se ensin ja sit vasta liimataan ne yhteen. Ehkä. Mä nyt toivon, että tämä toimii, tämä meidän plääni. Niin, nyt päästään siihen hauskimpaan vaiheeseen, eli koristeluun. Pidettiin tosta tommoset ihan mini-taukoa, tai mä pidin, kun oli kauhean nopeasti piti tehdä ton sokerin kanssa, kun sulaa niin nopeasti, ei siis jähmettyi niin nopeasti. Ja nyt meinas sormet palaa kaikki. Mutta tuolla se talo on nyt pystyssä, ja nyt aletaan sit vaan koristelemaan. Urakka on nyt ohi. Siellä se seisoo takana. Näkyypä tosi hyvin. Mut siis kyllä mä oon tyytyväinen siihen nähdä, mitä mä oon joskus ehkä aikaisemmin tehnyt. Kyllä se on ihan kivan näköinen. Katsotaan, saanko mä sen tähän kuvaan. Tämän näköinen hökkeli siitä tuli. Ainakin värikäs, jos ei mitään muuta. Mutta tämä oli tällainen video tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään taas ensi videon parissa. Oikein hyvää joulua. Moikka!